No niin, nyt on tää radio päällä. Morjes vaan, murmelit, hei. Kun... Joretakin pappamurmelikanavan tonne YouTubeen. Elikkä pappamurmeli. Pappamurmeli, niin siirtykää sitten sinne tältäkin kanavalta, niin sinne pappamurmelikanavalle. Nyt muuten varmaan ne pinaattiletut voi olla kypsiä. Täytyy jotain tehdäkin niille, tai siis mitä tarvii. Vittu, jonella eikä mun tukaan. Ja tiikit on poistettu. Tiikit on poistettu. Näkyy olevan tuolla vanha kanavalla. Siinä on jostain syystä mennyt lukkoon. Löytyyhän sieltä. No joo, Jore 961 kanava. Sinne saa mennä. Pahvipäät täytyy mennä sinne ja... sitten tähän mun uuteen pappamurmelikanavaan, niin... Ihan normaali ihmiset. Ihan normaali ihmiset, millä on pokkaa näyttää oman aamansa. Nimeä nyt ei ole niin välttämätöntä laittaa. Mutta ei mitään enää muuhun kummin polttokumeja tänne pappamurmelikanavalle, että... Ne nyt näkyy täältä näin sitten, jos mä niitä haluan katsoa, niin ne näkyy täältä Jore 196. Mutta nyt on sellainen juttu, että on muuten viruvalkeeta. Oletko sä viunaa? Otin, että mä pääsen käyntiin. Hyvinkin. Näin on hiljaa. Vittu, mä en ottanut kuin täältä tipana. Niin, mutta mä olen kauheassa kännissä saatana. Älä, minä olin silloin aamulla. Onneksi mä sain sitten uudelleen nukuttua. Mutta hei. Ei sulle mitään. Mä kerron kameralle. Niin nyt tämäkin oli jostain syystä mennyt lukkoon tää koko kanava. No kyllä tää nyt, tässä on tää viimeisin on Joneon lääkäri, niin, mut hei, se mun uusi kanava, niin, hei, se on pappamurmeli nimellä ja sinne ei hyväksytä mitään pahvinaamoja, eikä, sinne täytyy tulla ihan omalla naamalla, oli katsojia sitten yksi tai kaksi, mutta ihan omalla naamalla voi tulla sinne sitten pällistelemään meidän hölmöilyjä. Näin laseil mitään. No ei se mitään haittaa. Eiköhän tää riittänyt jo. Pappamurmeli on uusi kanava.